vain häkkilintu. Näin joskus elämässä lento katkeaa. Ennen mäkikotka, nyt vain häkkilintu. Kun liikaa etunojaan poika ratkeaa. Tuomariston pisteet, eipä näy tuomareita. Se tulee kyllä niinku, mut tota... Tää jää petrattavaa. Paljon tänne. Vähän varovemmin ponnittelee sitten viimeisellä täysin. Niin sitten! Viimeinen palaa. Viimeinen! Voi, kun pitkin palikin. Tuo narkko tuo. Tuomariko pistä. Tää on voitettu kanta, helvetin hyvältä. Yritin itseni lähtökohtaisesti.